Helsinki aikoo hillitä segregaatiota myymällä asuntotontteja omaksi kaupunkiuudistusalueilla. Mellunkylä on yksi näistä kaupunkiuudistusalueista. Tontteja kaavaillaan myytäväksi myös Malmin kartano Kannelmaista, Malmilta ja Merirastilasta. On tärkeää se, että alueet ei eriarvoistu, että samalla alueella, jos asuu eri tuloluokista ja mahdollisimman erilaisia ihmisiä, niin se on rikkaus. Uskoisin, että se voi vaikuttaa positiivisesti ihan tähän asumiskantaan ja ihmisten tyytyväisyyteen alueella muutenkin. Tuollahan on osa, tuolla kuin Kontulassakin, että on omistusasuntoja ja sitten on vuokra-asuntoja. Eikä se ole sitä aluetta just pahemmaksi muuttanut. Alueen arvo nousee, jos siellä on talot rakennetaan omalle tontille. Tietysti hinta on korkeampi. Helsingin vaalipiirissä EU-vaalien äänestysaktiivisuus oli lähes 56% ja Uudellamaalla 45,4%. Uudenmaan alueelta on nyt kotoisin 7 meppiä, eli lähes puolet suomalaisista Euroopan parlamentin jäsenistä. Uusia meppejä Helsingin ja Uudenmaan vaalipiirin alueelta ovat kokoomuksen Mika Aaltola, Pekka Toveri ja Aura Salla, Vasemmistoliiton Jussi Saramo, SDP:n Maria Guzenina sekä Vihreiden Maria Ohisalo. Paikkansa parlamentissa uusi SDP:n Eero Heinäluoma. Meppien joukossa on peräti 5 alle 40 ja aiempaa enemmän naisia. Sinileväkukintojen riski merialueilla on korkea. Suomen ympäristökeskuksen eli Syken mukaan riski on merkittävä erityisesti Suomenlahdella, Saaristomerellä sekä Selkämeren etelä- ja keskiosissa. Syke tiedottaa kesän yleisestä sinilevätilanteesta viikoittain juhannusviikosta alkaen. Tiistaina aamulla sää on puolipilvinen ja poutainen. Lämpötila on 10–14 astetta. Heikkoa lounaistuulta. Iltapäivällä sää on melko selkeä ja poutainen. Lämpötila on 15–20 astetta. Sosiaali- ja terveysministeri Kaisa Juuso vieraili tänään Kouvolassa. Hän tutustui Ratamo-keskukseen, jonka yöpäivystyksen lakkauttamista hallitus esittää. Ministeri kertoi saaneensa paljon syventävää tietoa useista yksityiskohdista. Juuso myös toisti viestin, että yöpäivystys Kouvolassa voi vielä säilyä. Asiaa tarkastellaan heinäkuun alussa päättyvän lausuntokierroksen jälkeen. Ministeri myös vastaanotti yöpäivystystä puolustavan adressin, jossa on lähes 40 000 nimeä. Kaakkois-Suomi ei saanut yhtään edustajaa europarlamenttiin. Ainoastaan Lappeenrannassa syntynyt kokoomuksen Aura Salla valittiin europarlamenttiin sunnuntain vaaleissa. Kokoomus voitti äänimäärällään eurovaalit ja oli myös Kaakkois-Suomen suurin puolue. Äänestysprosentti jäi Kaakkois-Suomessa erityisen matalaksi, ollen vain 36,2%. Se oli toiseksi matalin äänestysmäärä kaikista Suomen vaalipiireistä. Maatalousalalla on herännyt huoli luonnon monimuotoisuuden puolesta. Ruokavirasto on kiristänyt ehtoja, joilla tilalliset voivat saada tukea perinnemaisemien hoitoon. Tilalliset eri puolella Suomea kunnostavat ja hoitavat esimerkiksi perinteisiä niittyjä, joilla heidän eläimensä laiduntavat. Enää tukea ei välttämättä myönnetä esimerkiksi alueelle, jolla on kivikkoa. Perinnemaisemat ovat luonnon monimuotoisuuden kannalta tärkeitä, sillä moni harvinainen laji viihtyy näillä alueilla. Yhtenä tiukennuksena on esimerkiksi katsottu, että tämmöiset kallioiset, kiviset alueet, että tulkitaan nykyisin, että ne eivät
tarvitse tätä hoitoa, eli kun se karja ei tavallaan sitä kiveä laidunna, niin silloin siitä ei tarvitsisi maksaa tätä korvausta. Ja sitten taas kun täälläkin kohteella jos katsoo noita kiviä, niin kaikki uhanalaiset lajit elää siinä kiven vieressä. Tiistai-aamuna sää on puolipilvinen ja poutainen. Lämpötila on 12–14 astetta. Iltapäivä on melko selkeä ja poutainen. Lämpötila on 15–20 astetta. Kohtalaista lounaistuulta. Varsinais-Suomesta nousee Euroopan parlamenttiin 2 edustajaa. He ovat toiselle kaudelle valittu vihreiden Ville Niinistö ja uutena meppinä vasemmistoliiton Li Andersson. Andersson oli koko maan ylivoimainen ääniharava noin 250 000 äänellä. Kyllähän tietysti vasemmistoliitolla on tässä nyt miettimisen paikka, koska he joutuivat valitsemaan uuden puheenjohtajan ja on isot saappaat täytettävänä. Ja tässä suhteessa kyllä Li Anderssonin voi olla myöskin vähän tämmöinen niin kuin vasemmistoliiton kannalta niin kuin hankala voitto, koska nyt sitten tarvitaan seuraava puheenjohtaja, joka pystyisi sitten yhtä lailla pitämään tätä oppositiopolitiikkaa Suomessa yllä. Perussuomalaiset tietysti sitten hallituksen toiseksi suurimpana puolueena, niin heillä on nyt tässä aika iso perkaaminen ja mielenkiintoista nähdä, miten he reagoivat tässä. Meillä on esimerkkejä maailmalta, jossa sitten on tavallaan lähdetty hakemaan semmoista negatiivista polarisaatiota hallituksen sisällä ja pyritty niin kuin sitä kautta korjaamaan tätä tilannetta. Ja tässä on nyt perussuomalaisilla tässä suhteessa aika paljon mietinnän paikka, mutta toki myöskin kokoomuksella pääministerin puolueena, että miten tämä vaalitulos pystytään käsittelemään hallituksen sisällä niin, että se ei kärjistä hallituksen sisäisiä jännitteitä. Kankaanpään eläinsuojeluyhdistyksen kissat saivat taidetta ympärilleen, kun Kankaanpään taidekoulun opiskelijat maalasivat muraaleja yhdistyksen tiloihin. Seinämaalausten pohjana on taidehistoriallisesti tunnettuja teoksia, muun muassa Kallen Kallelaa ja Van Goghia. No, tälleen me ollaan enemmän kahdestaan tätä nyt maalattu tässä. Niin on tää hitaasti mennyt, mutta sujuvasti, että on mennyt ihan hyvin eteenpäin ja kohtahan tää alkaa olla valmis. No ensinnäkin se on aivan mahtavaa, että päästään tekemään tätä muraalia. Se on niin kuin todella hyvä mahdollisuus varsinkin taiteilijalle päästä tekemään varsinkin näin iso työ. Ja se vähän valmistaa sitten myöhempää taide-elämään, jos tulee niin kuin mahdollisuus maalata vielä isompaa, mutta tämä on niin kuin jo valmiiksi sitten tämmöinen harjoittelu. Tiistai-aamuna on enimmäkseen poutaista, yksittäiset sadekuurot ovat mahdollisia. Lämpötila on 9–13 astetta. Iltapäivällä on enimmäkseen poutaista, yksittäiset sadekuurot ovat mahdollisia. Lämpötila on 13–18 astetta. Häme on menettämässä ainoan edustajansa europarlamentissa, kun 5. meppikauttaan tavoitellut kokoomuksen Sirpa Pietikäinen putosi varasijalle. Pietikäisen lähes 35 000 äänen saalis jäi alle puoleen vuoden 2019 tuloksesta. Tulos oli konkaripoliitikolle pettymys. Pietikäisellä on kuitenkin hyvät mahdollisuudet nousta varasijalta parlamenttiin, sillä voi olla, että joku läpipäässeistä kokoomusmepeistä siirtyy EU-komissaariksi. No kokoomuksen tuloshan on aivan upea. Onnittelut kaikille valituille. Ja tietysti olisi itse henkilökohtaisesti toivonut parempaa tulosta. Ja turha sitä tulosta nyt omalta osaltaan hirveästi analysoida. Kyllä siinä on 2 syytä. Toisaalta ne ihmiset, jotka ovat äänestäneet kokoomusta, ovat halunneet valita toisenlaisen
henkilön kokoomusta edustamaan. Ja sitten ehkä ne ihmiset, jotka on kannattanut taas arvojen puolesta, ovat halunneet valita toisenlaisen puolueen. Näinhän nämä vaalit menee. Se on sitä demokratiaa. EU-vaalien voittajiin kuulunut vasemmistoliitto oli suosittu myös Hämeessä. Vaalien äänikuningattareksi noussut Li Andersson keräsi mittavan äänisaaliin Päijät- ja Kanta-Hämeen alueilta. Vaikka valtakunnan mittakaavassa paikallisten ehdokkaiden henkilökohtaiset äänimäärät jäivät vaatimattomiksi, puolueen kannalta vaalitulos ja 3 parlamenttipaikkaa luovat uskoa tulevaisuuteen. Liihän veti suvereenisti koko porukkaa ja muuta ja sai aivan mahtava äänisaali. Ei tässä voi olla kuin tyytyväinen omankin panoksen ja omaan tulokseen, koska yhteisen asian edestä ja yhteisen pottiin tässä kerättiin näitä asioita. Ja tästähän on hyvä ponnistaa. Mä katselin, että niin kun miettii, jos Lahteakin miettii, niin vasemmistoliiton kannatus näissä vaaleissa oli lähes 20%. Siitä on hyvä lähteä rakentamaan seuraaviakin vaaleja. Tiistai-aamu on puolipilvinen ja poutainen. Lämpötila on 10–13 astetta. Kohtalaista lounaistuulta. Iltapäivä on puolipilvinen ja poutainen. Lämpötila on 16–20 astetta. Satakunnassa ja Pirkanmaalla on tämän kevään aikana kartoitettu aurinkosähköjärjestelmien toteutusten laatua. Aurinkopaneelien kasvava kysyntä on osittain vaikuttanut asennusten laatuun ja mahdollisia ongelmakohtia halutaan nyt tuoda esiin. Yleisesti asennuksissa niin voidaan sanoa, että asennuksen laatu on hyvää ja aika harvinaista on, että siellä on sellaisia suoranaisesti aurinkosähköjärjestelmien turvallisuutta alentavia asennusvirheitä. Toki yksittäisiä löytyy. Mutta jos joku tietty puute pitäisi mainita, niin kyllä se liittyy järjestelmien dokumentointiin ja käyttöönottotarkastusmittausten tekemiseen tai ainakin niiden niin kuin oikein dokumentointiin. On ollut semmoisia, esimerkiksi syöttökaapeli, joka tulee keskukselta, niin on ollut yksiselitteisesti liian pieni meidän mitoitusstandardien perusteella, joka kautta sitten voisi tapahtua semmoinen tilanne, että se ylikuormittuisi, jonka seurauksena syntyisi tulipalo. Jos tämmöinen havaitaan, olipa se nyt mikä tahansa, että siellä on jossakin papereissa on vähän vajavaisia merkintöjä tai siellä on nyt joku kytkentä kyseenalainen, niin miten se homma etenee siitä eteenpäin? Mitä te sitten teette tai mitä te sanotte, että asukkaan pitäisi tehdä? Tästä eteenpäin niin se jää asiakkaan vastuulle, että miten hän pystyy tätä meidän raporttia hyödyntämään. Eli yleisesti tähän voi tietysti ottaa urakoitsijan yhteyttä ja sanoa, että tämmöinen on nyt tehty ja tämmöinen pitäisi olla, niin kyllä sinne niin kuin urakoitsijalla pitäisi olla sellainen tilanne, että hän tulisi niitä korjaamaan ja antaisi oman lausuntonsa. Mutta asiakas voi olla myös itse sitten yhteydessä meidän valvomaan viranomaiseen. Pirkanmaa ei tälläkään kertaa saanut omaa edustajaa europarlamenttiin. Lähimmäs paikkaa pääsi ensimmäisen kauden kansanedustaja Ville Merinen, joka jäi varasijalle. Merinen asuu Pirkkalassa. Eilen päättyneessä eurovaaleissa Pirkanmaan suurin puolue oli kokoomus 27% kannatuksella. Pirkanmaan äänestysprosentti oli 43,5, joka oli hieman yli maan keskiarvon. Tiistaina aamulla paikoin sadekuuroja. Lämpötila on noin 10 astetta. Kohtalaista lounaistuulta. Iltapäivällä sää on puolipilvinen ja poutainen. Lämpötila on 14–18 astetta. Kohtalaista lounaistuulta.
Kokoomus oli eurovaalien ykkönen myös Keski-Suomessa. Kakkossijalle tuli Vasemmistoliitto. SDP ja Keskusta pärjäsivät Keski-Suomessa paremmin kuin valtakunnallisesti. Keski-Suomen äänestysprosentti oli vähän yli 40. Ahkerimmin äänestettiin Jyväskylässä ja Luhangassa, vähiten Pihtiputaalla. Eniten ääniä saivat Vasemmistoliiton Li Andersson ja kokoomuksen keskisuomalaismeppi Henna Virkkunen. Etelä-Savon äänestysprosentti laski hieman viimeisistä eurovaaleista. Tänä vuonna Etelä-Savon äänioikeutetuista 35,6% käytti äänensä. Vuonna 2019 lukema oli 2% korkeampi. Puumalan asukkaat kävivät muita eteläsavolaisia aktiivisemmin äänestämässä. Maakunnan matalin äänestysprosentti tuli Pieksämäeltä. Etelä-Savosta eniten ääniä keräsivät mepiksi valitut Keskustan Elsi Katainen ja Vasemmistoliiton Li Andersson. Eurovaalien äänestysprosentti jäi hieman yli 40%. Alhainen äänestysinto huolettaa demokratian tutkijaa. No eihän se hyvä uutinen ole parlamentarismin ja demokratian kannalta, eikä EU-parlamentin demokraattisen legitimiteetin oikeutuksen kannalta se, että niin iso osa, yli puolet, haluaa jättää äänensä käyttämättä. Ennen näitä vaaleja puhuttiin paljon siitä, että nämä on tärkeät vaalit ja tärkeät myös EUn tulevaisuuden kannalta. Ja puhuttiin myös siitä, että minkälaisen roolin tai miten merkittävää työtä europarlamentaarikot tekee. Ja sen suhteen tämä onkin vähän yllättävää, että se äänestysprosentti jäi näin pieneksi. Tiistaina aamulla paikoin sadekuuroja. Lämpötila on 9–14 astetta. Iltapäivällä sää on enimmäkseen poutaista, yksittäiset sadekuurot ovat mahdollisia. Lämpötila on 15–20 astetta. Tällä vajaan 3000 asukkaan kaavilla oli koko Suomessa toiseksi huonoin äänestysprosentti. Täällä urnilla kävi 28,6% äänioikeutetuista eli noin 6500 kaavilaista. Mistä sitten johtuu, että vaalit eivät kiinnosta? Se on varma, että moni ei kehtä lähteä ihan vartavasten sitten ihan niin kuin vaaleihin äänestämään. En käynyt, en. Miksi jäi väliin? No ei siihen nyt hirveän iso syytä ollut, mutta niin kuin se vaan tuntui niin kaukaiselta ja kun eihän täällä ole kukaan käynyt edes nämä ehdokkaat niin kuin näyttäytyneet hirveästi, että ehkä ne oli niitä syitä. Jokainen ystävä ja kaveri, niin en minä kehtoa lähteä, että ei se niin kuin yllätys mulle ollut. Äänestitkö itse? No kyllä kävin itse. Kyllä kävin. Kyllä pitäisi niin kuin paremmin ihmiset lähteä liikkeelle. Mitä mieltä olet? Olisiko se miten tärkeää, että sitten maaseutukunnissakin niin enemmän väki EU-vaaleissa äänestäisi? Kyllä se on aika hyvää oikeastaan, että itsekin varmaan yritän seuraaville vaalin äänestysjuttuihin mennä. Elohopea uhkaa pohjois-karjalaista ammattikalastusta. Pohjois-Karjalan ympäristöterveys antoi uudet rajoitukset järvikalojen käytölle useille järville Ilomantsiin, Tuupavaaraan ja Joensuun Enoon. Syynä ovat kalanäytteistä mitatut korkeat elohopeapitoisuudet. Nyt esimerkiksi koitereista pyydettyjä yli 2 kilon haukia ei saa antaa myyntiin. Myös kotitalouksissa syöntiä on välteltävä. Atrian Kuopion tehtaan myymälän muutosneuvottelut ovat päättyneet.
Perinteinen lihakauppa Kuopion Kelloniemessä lopettaa toimintansa ensi vuoden huhtikuun loppuun mennessä. Atria tarjoaa työntekijöille mahdollisuuden siirtyä yhtiön muihin toimipisteisiin. Atria sulkee tehtaan myymälän kohonneiden ylläpitokustannusten vuoksi. Tiistaina aamulla paikoin sadetta. Lämpötila on 10–14 astetta. Heikkoa etelätuulta. Iltapäivällä paikoin sadekuuroja. Lämpötila on 15–20 astetta. Kohtalaista lounaistuulta. Vaasan vaalipiiristä nousee yksi edustaja europarlamenttiin. Ruotsalaisen kansanpuolueen pietarsaarelainen puheenjohtaja Anna-Maja Henriksson sai puolueensa ainoan paikan parlamentissa. RKP oli Vaasan vaalipiirissä selvästi suosituin puolue. Se keräsi äänistä lähes 26%. Seuraavaksi tulleen keskustan kannatus jäi alle 18. Vasemmistoliitto ja sen puheenjohtaja Li Andersson saivat vaalipiiristä nyt poikkeuksellisen paljon ääniä. Europarlamenttivaaleissa äänestettiin laiskasti. Vaasan vaalipiirissä äänestysprosentti oli hieman yli 40. Laiskimmat äänestäjät olivat Kauhajoilla, aktiivisimmat Korsnäsissä. Europarlamenttivaalien tulos yllätti poliittisen viestinnän ja sosiaalisen median tutkijan. Vaikka EU-vaalit on vahva henkilövaali, oli vasemmistoliiton Li Anderssonin kannatuksen laajuus yllätys. Tutkijan mukaan hän on vahva viestiä Instagramissa ja muillakin sosiaalisen median alustoilla. No kyllä tietysti esimerkiksi Instagramin lisääntynyt suosio politiikassa näkyy ehkä tässä tuloksessa ja tietysti Li Andersson on ollut kova viestiä somessa ja se hänen suosio varmasti on osittain myös somen ansiota, hän tavoittaa siellä ihmisiä. Mutta sitten taas yllättävää on tämä perussuomalaisten kohdalla ollut, että he on ennen hallinnut somea aika suvereenisti ja nyt sitten se ei näy tässä vaalituloksessa. Täysistuntosaleihin ja valiokuntahuoneisiin. Ja se on yksi oleellinen. Tiistai-aamuna monin paikoin sadetta. Lämpötila on 10 asteen tuntumassa. Kohtalaista etelänpuoleista tuulta. Iltapäivällä monin paikoin sadekuuroja. Lämpötila on 12–16 astetta. Kohtalaista länsituulta. Pohjois-Suomesta nousee 3 edustajaa europarlamenttiin. Perussuomalaisten Sebastian Tynkkynen Oulusta, Vasemmistoliiton Merja Kyllönen Suomussalmelta ja keskustan Katri Kulmuni Torniosta, joka sai vahvan äänisaaliin myös Pohjois-Pohjanmaalta ja Kainuusta. He kaikki ovat istuvia kansanedustajia. Että jos jaksaa tehdä kovasti töitä, neuvotella, verkostoitua, niin enemmän siellä on valtaa kuin oli aikanaan liikenneministerinä. Että ne ministerin pöydälle tulevat asiat valmisteltiin siellä Euroopan parlamentissa ja sehän se on mielenkiintoista, että sä pääset oikeasti käyttämään kaiken sen osaamisen ja tietotaidon, mitä sulla on. Merja Kyllösen ja Sebastian Tynkkysen tilalle eduskuntaan ovat nousemassa Jessi Jokelainen ja Merja Rasinkangas Oulusta. Ehkä oman työni kautta, mitä olen nähnyt vauvasta vaariin tätä elämää, eli mä oon näiden heikompiosaisten puolella ja lapset, nuoret, ikääntyneet on nyt juuri ne, joiden
joiden asioita haluan heidän turvallisuutta ja hyvinvointia edistää. Kajaanissa on osoitettu mieltä kaupungin säästöjä vastaan. Vuolijokilaiset maaseutuyrittäjät saapuivat vastustamaan erityisesti Vuolijoen ja Jormuan koulujen lakkauttamista. Yrittäjät käärivät kaupungintalon korttelin paalimuoviin. Paikalle tuotiin myös lehmiä. No, meillä on kuppi kaatunut ihan nurin niskoon, kun tämä kaupunki kurjistaa meidän aluetta ihan niin kuin totaalisesti. Meillä on ainut palvelu kaupungilta enää. Talvella aurataan tiet ja yksi ainut kyläkoulu ja mitään muuta ei meillä ole. Mielenosoituksena halutaan paketoida tämä kaupunki, että eläkää omassa kuplassanne. Me ei haluta olla teidän kanssa kohta missään tekemisissä. Jos tämä jatkuu tällaisena, liitytään vaikka Pyhäntään. Tiistai-aamuna paikoin sadetta. Lämpötila on 9–13 astetta. Iltapäivällä monin paikoin rankkoja sadekuuroja, paikoin myös ukkostaa. Lämpötila on 12–17 astetta. Lappi sai tauon jälkeen oman edustajan Eurooppaan, kun keskustan Katri Kulmuni valittiin EU-parlamenttiin Lapin ääniharavana. Kulmuni aikoo olla syksyn vanhempainvapaalla, mutta kertoo kuitenkin osallistuvansa tarvittaessa äänestyksiin ja neuvotteluihin paikkojen jaosta. EU-parlamentissa hän aikoo puolustaa suomalaisten päätäntävaltaa luonnonvarojen, etenkin puun käytössä. Ennen kaikkea metsäkysymys on meille tärkeä, että jos me halutaan korvata niitä saastuttavia fossiilisia raaka-aineita, niin niitä pitää pystyä korvaamaan jollakin. Ja se lainsäädäntö on tavattoman paljon monimutkaista, mutta toivottavasti me saadaan yksinkertaistettua. Ja sitten tietenkin toinen kysymys on EUn taloudellinen kehitys. Mie en usko siihen, että uudet yhteisvastuulliset velkapaketit lois unioniin kilpailukykyä ja kasvua, vaan EUn kannattaisi noudattaa niitä perusteita, joille se on rakennettu 4 liikkuvuuden vapautta ja nojata niihin. Lappilaisten äänestysaktiivisuus kasvoi hieman eilen illalla ratkenneissa eurovaaleissa. Lapin äänestysprosentti oli 36,3. Aktiivisimmin äänestettiin Utsjoella ja laiskimmat äänestäjät olivat tällä kertaa Keminmaassa. Lapin vaalipiirissä suurin puolue oli Keskusta, joka keräsi eniten ääniä kaikista muista kunnista paitsi Kemistä ja Inarista. Niissä äänestetyin puolue oli Vasemmistoliitto. Meillä niin kuin Lapissa kuitenkin on vasemmistolla ollut vankka kannatus, niin se ei ole välttämättä niin kuin keskittynyt Inariin. Että siinä mielessä tämä, että nimenomaan Inarista Li Andersson keräsi vaaleja, niin kertoo kyllä nimenomaan Li Anderssonin vetovoimasta ja ehkä myös siitä, että hänet nähdään myös jossain määrin vihreänä ehdokkaana. Eli kun vihreitä ehdokkaita vahvoja ei Lapista ole ollut, niin näkisi, että näissä niin kuin vaaleissa nimenomaan henkilönä Li Andersson pystyi sitten keräämään paljon ääniä yli puoluerajojen. Ehkä myös demareilta puuttui semmoinen ehdokas, joka olisi puhutellut niin kuin keskeltä vasemmalle. Tiistai-aamu on enimmäkseen poutainen. Yksittäiset sadekuurot ovat mahdollisia. Lämpötila on 8–13 astetta. Iltapäivällä on paikoin rankkoja sadekuuroja. Lämpötila on 13–18 astetta.
Suoma pelusta famuli hodjo vihka onna vaahahalmuhtu sain Nordic Response kuektelee neljä sähtöharjettu sain. Tahtolla juvujet ja njuksamaanus hiehtaa kouluus. Pelusta faamuitele pahtasulli neljällä vaahahalmuhtusa ja sille jo otne johtaa ja johtavel ihtin tärkistämän harjestuskollui. Otne hiehtastolla juvun tietihtä tjuhkimis olmopaitse antti ampa positiivolais matsattaako vaitalet ja harjestusa lottain. Tämän peulaskois liehvel äiki almuhte vaahadin jostain äitsää. No minkälaisia vahinkoja teille on ilmoitettu? No pääosin ollut silloin harjoituksen aikana tiehen tai materiaaliin muuten liittyviä ja sitten nyt viimeisimmät on roskaamiseen liittyviä, että nämä kaksi yleisin. No voiko näitä vahinkoja vielä myöhemmin ilmoittaa teille, että onko tässä joku deadline-päivä? No me ollaan nyt tällä alueella tämä maanantai- ja tiistai-päivä ja senkin jälkeen jääkäriprikaatin yhteystiedot, niin sinne puhelin- tai sähköpostiosoite voi ilmoittaa koko kesän ajan ainakin. Ruutasirtin telefonin norki kalkkasilja veilos pahtevakko rääjes. Vips ja MobilePay lahoftastuvan ja tarkoittavan, että Suomas MobilePay-kieva hetti pasta sirti ruuta norki olmui kuhtekievata Vips-palvelusa. Ta illutahta tuojara ja töittimarkkani läidetti. Kuulostaa erittäin hyvältä, koska markkinoilla aika usein on peruutunut kaupat ihan sen takia, että ei ole ollut yhteistä valuuttaa käytettävissä. Ja varsinkin näillä yksityisillä käsityöntekijöillä, joilla ei ole firmaa eikä korttipalveluita, niin tähän tulee helpottamaan myyntiä huomattavasti. Somapeleolmo johte viissali töittimarkkaniin norkkapäältä. Muhtimalla keväsithan vättisin vasti maitien, koille sähtän mäksi korten ei elämäs norkaruutta purssas. Sitten siellä kävi vain Vips, mutta mulla ei ollut sitä ja ei ollut myöskään käteistä, niin sitten mulla oli onneksi kaveri mukana, jolla oli se. Koittais pelata Katri Kulmuni turnosisli aina lappilas europarlamentarikkar Tšoivovos vidajaji paadis. Sonnotsuilla apui kuhtalee tseitsatuhe hiena. Tavvis oli johki kolmä hienasti EU-valkkain. Veitsalemus hienasti kihletje ohtsioas. Tselkä valkavoihtili olkes pelata kokoomus, mutta enemus pähkides pastilla sitten kurohlihtuu. Röthellä salmo pelata seiluhi aina pähkis ja taas tee merkkasupmi säämite. Eli RKP on ollut merkittävä kumppani saamelaisille politiikassa ihan siitä syystä, että heidän politiikka on hyvin ihmisoikeuskeskeistä ja tietenkin vähemmistöedustuna puolueena he ovat sitoutuneet semmoiseen ihmisoikeuspolitiikkaan, mikä myös saamelaisille on tärkeää. Jäädäkitsistä Tšoivovos 3 päivä tälke tiedui, meissä on täällä alkovahkopellai lohpiduvvo. Ja täällä jo puhut näsi ihtiman ja parkamin saattavas fartaväili vihta. Tälle tervan.